Antero, mä haluaisin aloittaa siitä, että mulla on epäselvää, että minkä takia eurovaaleissa on niin alhainen äänestysprosentti, mistä se johtuu? Euroopan unioni on suht uusi juttu ja me ei olla opittu siihen missään vaiheessa. Jos me katsotaan, että mitä äänestysprosentti on kehittynyt, niin sehän on noussut pikkasen siitä, mitä se oli alkuvaiheessa. Mutta Brysseli on niin kaukana, että me ei oikein tiedetä, mitä siellä tapahtuu. Se ei muuta kuitenkaan sitä tosiasiaa, etteikö siellä tehdä niin isoja päätöksiä, että niillä on valtavan suuri merkitys. Jos ihmiset maan tietäisi, kuinka vaikutusvaltaisia meidän suomalaiset mepit on, kuinka iso merkitys sillä on, että ketkä sieltä työtä on tekemässä, niin äänestysprosentti olisi paljon korkeampi. Ja se on itse asiassa yksi tärkeimmistä viesteistä. Suomalaisilla mepillä uskallan sanoa paljon enemmän vaikutusvaltaa kuin useimmilla ministereistä Suomessa, Suomen asioihin. Mihin se vaikutusvalta sitten liittyy? Mitä se konkreettisesti on? Mistä siellä päätetään? Koska musta tuntuu, että hirveän iso osa esimerkiksi nuorista äänestysikäisistä jättää äänestämättä sen takia, että kenelläkään ei ole pienintäkään hajua, että mistä siellä päätetään. Sen takia onkin hirveän tärkeää, että kyse ei oikeastaan, nämä on niin isoja asioita, että yksittäinen ihminen ei niihin pysty hirveästi vaikuttaa. Sen takia se on tärkeää, että siellä on ihmisiä, jotka kykenevät hahmottaa kokonaisuuksia. Siinä joudutaan ottaa kantaa niin monen eri asiaan. Ja mistä asioista päätetään, niin Euroopan unionin tarkoituksena ei ole luoda sääntöjä, sääntöjä vuoksi. Euroopan unionin tarkoituksena olisi luoda nämä maat, jotka ovat erilaisia, jos on eri säännöt, yhtenäistään niitä. Ja sen takia se otetaan kantaa tosi moneen asiaan. Ja sitä kautta sieltä sit taas tulee ohjeet, että näissä puitteissa voitte sit luoda lainsäädäntöä Suomessa. Eli Euroopan unioni luo aika pitkälti raamit sit taas sille, että miten me se laki otetaan käyttöön täällä yksittäisessä maassa, jotta se olisi yhteneväinen muiden maiden kanssa, jotta esimerkiksi kaupankäynti maiden välillä olisi helpompaa.